Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdolliseen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Mä oon menossa Warriorin toimistolle suunnittelee omia custom maalivahtivarusteita. Mut yllätettiin heti Pekka Rinteen nimmarumella lippiksellä ja mailalla. Siis Rinteen Peksin nimmari. Niki Warriorilta kävi läpi mulle mitä uutta on heidän uudessa Alpha Surge-sarjassa ja käytiin läpi millaisia ominaisuuksia mä haluan mun varusteisiin. Tää oli mulle shokki, kuinka paljon eri asioita mä sain muokata. Sain patioihin breikin, mitä nykyisissä ei ole, eli keskelle vaan taipumiskohta, että patia taipuu enemmän. Sitten jos on jäykät lonkat, niin pitää olla notkeja patia. Niin, kyllä. Toimii sillä No se osuu aika hyvin. Ehkä ne tästä vähän vielä notkistuu. Sain myös valita patian ylä- ja alaosan kovuuden. Ylhäällä vaihtoehtoi oli kova ja medium ja alhaalla kova, medium eli keskikova ja softi. Mä olisin jopa ottanut softin eli pehmeämmän, mutta Nikiltä tuli hyviä pointteja. Miksi kansi ehkä valita medium, vaikka pehmeästä tykkäisi? Eli tää on nyt se mediumi. Mä en välttämättä lähtisi sitä enää notkistaan, ettei se mene liian notkeeksi. Se on ehkä sitten semmoinen käyttökestävyysasia. Niin, että se kuitenkin se patja pehmenee käytössä, niin mä lähtisin ehkä niinku pitämään. Sun ohjeiden mukaan niin medium. Luota tässä. Kyllä. Seuraavaksi nilkan liikkuvuus, ja tässä mä kerronkin, miksi pehmeät kautta taipuvat patiat on itselle se kotoisin valinta. No vähän niinku sama kuin äsken, että mä oon kyllä aina tykännyt semmosista. Ja mä oon niinku junnun tottunut pelaa. Mulla oli aina semmosia käytettyjä varusteita, mitä porukat osti aika halvalla, ja ne oli aina tosi taipuvia. Että mä sanoin, että mä oon niinku eniten varmaan tottunut just semmoseen niinku liikkuvaan. Joo. Että kokeillaan sitä. Joo. Kaikki uuden ajan patjathan tehdään niinku, ne vaan niinku jäykistyy. Niin, joo, vaatii paljon enemmän. Mä oon vähän niinku ymmärtänyt näin kyllä. Joo, ja kyllä se oli iso tottuminen niihin teidän patioihin sillä. Joo, se on tärkeää, että täällä on jäykkyyttä, kun sä meet jäähän, ettei se rupea sit ajan saatossa päästään niinku kiekkoa alta tai läpi, että se pysyy vähän jäykempänä, mutta laitetaan se tolleen liikkuvaksi. Niin. Joo. Tässä Warriorin uusissa patioissa on myös nyt nilkkakulma 90 astetta. Se ottaa maalivahtia siinä, kun sä menet jäistä tolpalle, että kuinka hyvin se patia asettuu siihen. Se saisi edelleen tuolla vanhalla, vähemmän jyrkällä kulmalla, mutta mä haluaisin kokeilla tätä uutta. Sitten piti valita, että otanko pitkän vai lyhyen pohjan läpän. Kyllä mä haluan ton lyhyen. Mulla on siis nykyisissä just tää pitkä, niin sen kyllä itse asiassa huomaa, että tää tulee vähän ehkä eteen väliin siellä tolpalla ja kaikkea tämmöstä. Se on just näin, niin toi ei ainakaan ota mistään kiinni. Ja niin kuin sanoin, niin sä oot kyllä oudossa asennossa, jos sä sinne saat iskuun, niin ehkä sä ansaitset sit sen iskun. Just näin. Maalivahti sä oot tottunut, että välillä vähän sattuu kiet. Joo, välillä pitää vähän sattua. Mites, otaks mä kantaremmiksi vanhan liiton nahkaremmi, joka mulla oli ihan junnuissa, vai meneekö mä tommosella modernimmalla joustavalla remmillä? Ja jotkunhan ei käytä ollenkaan, eli tavallaan tämänhän saa ihan klipseiltä irti ja sillä lailla, jos ei tykkää. Niin. Ja tää on tosi kätsy teidän systeemi. Mä oon siis ite veivaillut nyt tätä viime aikoina, että ottanut pois, ottanut takaisin. Se auttaa nilkan liikkuvuutta aika paljon, jos teillä ei oo tätä. Kyllä. Moni ammattilaisveska ei käytä tätä enää ollenkaan. Ei käytä, joo. Mut sitten välillä mä tykkään, että se on semmonen pieni tuki. Mä en vieläkään ihan täsmälleen tiedä, mistä mä tykkään. Mutta sehän on tosi hyvä, kun tää on ihan klipsillä. No niin, nimenomaan. Sitä voi säätää sitten. Kyllä. Otetaan toi uusi. Mä kyllä tykkään tosta, kuinka säädettävä toi on. Seuraavaksi käytiin läpi, mitä muutoksia patian sisällä on tapahtunut. Polven laskeutumisalusta on nostettu, koska... Eli nyt kun sä oot jäissä, niin polvi on ylempänä kuin nilkka. Eli se helpottaa selkeästi sitä painetta tonne lonkkaan. Että se on pikkasen niin kuin nilkkaan alempana. Remmit voi laittaa monella eri tapaa kiinni, niitä voi irrotella ja siirrelläkin omien tarpeiden mukaan. Ja nykyäänhän nämä kaikki kiinnitykset on vaan tarraremmejä. Silloin mun junnu aikoina, niin nääkin oli kaikki nahkaremmejä, mutta tähän nyt on tottunut jo nykyisissäkin. Patien takakinnot suojia on kasvatettu, jotta olisi vähemmän altis viilloille ja ei jää niin isointa avointa tilaa muutenkaan. Ja nyt yksi asia muuten, mitä sä oot sanonut näistä patioista, minkä mä haluan mainita, on tää levy. Mikä tän nimi on? Se on liukulevy. Liukulevy, joo. Siis näissä Warriorin patioissa on tämmönen levy, minkä sä voit laittaa tähän polvitaipeeseen, niin mä oon siis rakastunut tähän. Sä tarvit niin paljon. Käytät. Mä käytän. Joo, se on hyvä. Siis moni sanoo, että se liukuu liikaa. Niin. Mut mä oon ite tykännyt, koska sä tarvit niinku paljon vähemmän voimaa oikeesti siihen, että sä liuut niinku. Mut sen kanssa pitää olla varovainen, että jos sä ihan täydellä voimalla lähet niinku aina joka tilanteessa, niin sit sä oot kyllä kulmas oikeastaan kanssa, mutta niinku
on ihan käsittämättömän liukuvat patjat ollut. Tänhän saa kans vaihtaa. Tän saa irti. Sä voit heittää tän johonkin vanhaankin patjamalliin, se istuu ihan hyvin siihen. Mut joo, mennään vaan kilpeen. Mennään kilpeen. Kilvessä on periaatteessa vain yksi isompi valinta, eli high kurve vai mid kurve, eli joko tollanen klassinen kilpi, missä on tasainen käyrä koko kilven levyyden, tai kilpi, joka on pitkään suora, mutta lopussa isompi käyrä. Käytännön ero on se, että high kurvella pystyy tarkemmin ohjaa itse, mihin kiekot menee ton pitkän tasaisen osuuden takia, ja mid kurvessa ton pitkän käyrän takia kiekot nousee helpommin pois pelistä, mutta se on ehkä vähän ennalta arvaamattomampi. Joo, Janne, kilpi on aina ollut itselle semmonen, että ottaa vaan stokista jonkun. Niin aina sanotaan, että kilpi on kilpi. Kilpi on kilpi, just näin. Mä voisin kokeilla siis tätä high-kurvea. Joo. Testataan miltä tuntuu. Se on hyvä valinta. Sitten on pieni oleellinen juttu, mutta kätisyys, niin sähän oot regulaari. Joo, leftillä mennään. Tässä vaiheessa vittu. Täytyy vaihtaa elä. Sitten onkin räpylän valinta. Mun rällä on toiminut niin loistavasti, että menin ihan samalla spekseillä, mikä mulla on toi nykyinenkin Warriorilta. Jos sä oot tottunut, niin en mä niinku syytä, niin, että miksi tavallaan, mutta Joo, ja rällä toimii. Kilveltä on mennyt enemmän sisään, niin mä ajattelin, että voi kokeilla vähän uutta kilpeä. Sitä lähdetään vaihtamaan. 75 asteen kulmaa ja tuplapussia. Rällän sai myös valita, otanko Game Ready kämmeneen vai tollasen praktisen palmin, joka kestää enemmän iskuja, mutta ei ole yhtä löysää. Kuinka kauan se Game Ready niinku kestää semmosena, että ei tuu kulit läpi? Osaatko sanoa? Sehän riippuu ihan siitä, millaisia, jos sä käyt treeneissä, missä sulle ammutaan kiekkoja sellainen. Niin. Ja totta kai se väsyy nopeammin, mutta kyllä nämä niinku ihan varmasti kestää kauden 2. Ja mulle on aina opetettu, että se pitää ottaa siihen pussiin, että se on se oma vika, jos se tulee tuohon. Niin, jos valittelee, että sattuu käteen. niin ei ota pussiin. Niin. Muistaaksä sitä mun vanhaa? Se on ollut kyllä tosi joustava niin kuin ihan se on alusta. Game Ready. No se on ollut loistava. Joo. Varmaan yli vuoden on kestänyt, että ei ole tullut niinku käytännössä mitään läpi. Nyt vasta niinku viime aikoina on vähän ruvennut tulee. Sitten mun itse värien design-prosessi. Tässä on siis nämä mun brändin värit ja mä halusin tehdä niihin sopivat kamat. Mun eka idea oli tehdä täysin liilat patjat, jossa on ihan vähän vaaleasinistä ja pinkkiä. Mä oon itse asiassa aina halunnut täysin tummat patjat, josta tää idea lähtikin liikkeelle. Mut sit lähdin kuitenkin testailemaan vielä, että jos mä haluan ehkä vähän räväkämmät tietyllä tapaa. Ton pinkin ja vaaleansinisen mä haluan kuitenkin pitää selkeänä sivuväreinä, koska näistä tulee ehkä vähän liian räväkät, jos niitä laittaa liikaa esille. Mä mietin kanssa purppuran vaihtamista enemmän siniseen, mut tykkään kuitenkin enemmän ehkä tosta purppurasta. Se on vähän enemmän se mun oma juttu kuitenkin. Sinisen ja purppuran sekoittamistakin mä ajattelin, mut siitä ei ehkä tullut niin kliini, mitä mä olisin tykännyt. Lopuksi mä rupesin tähän mun alkuperäiseen designiin lisäämään valkosta eri kohtiin, ja mä rupesin tykkäämään, miltä nämä kamat näytti, kun niihin lisättiin valkosta. Valkoinen sopii tietenkin jäälle kans hyvin. Mä tein lopulta 3 eri designia, jolla mä tykkäisin pelata, ja laitoin äänestyksen mun Instagram-storiin, ja lopputulos oli selkeä, joten tässä on se setti, joka laitettiin tilaukseen. Nämä on tietenkin makukysymyksiä, mutta on kyllä tosi tyytyväinen lopputuloksesta ja in malta odottaa, miltä nämä näyttää livenä. Mä yksin jäällä tänään otetaan vähän isen. Tulee varmaan niin paljon vetoja. Nyt mennään Salamoiden treeneihin. Niin kuin sanoin, olin ainoa veska, niin tuli aika hiki. Nopeat kädet tänään. Voitte muuten kertoa mulle kommenteissa kanssa, kuinka pitkiä klippejä te haluatte nähdä näistä treeneistä aina. Mä oon viime jaksossa pitänyt tällaiset normitreenit vaan sellaisina maks 3 minuutin pätkinä kerrallaan. Näitä kuitenkin on sen verran paljon ja sut samoin harjoitteet usein. Mut kertokaa, onks näin ollut hyvä vai tykkäisittekö nähdä näistäkin pidempiä klippejä? Peleistä mä nyt tietenkin aina yritän näyttää aina kaiken oleellisen ja sit tietenkin jos on jotain spessujäitä. Näillä jäällä kiekko tarttu mulle ihan hyvin. Mulla on nyt vähän samaan tyyliin mennyt ylös noit kiekkoja viime jaksoissa, mistä mä puhuinkin paljon viime jaksoissa, kun menen jäihin ja kädet putoo, varsinkin kilveltä, niin mä yritin keskittyä näillä jäällä siihen, että mun kädet ei putoa jäihin mennessä, plus muutenkin yritin pitää ryhtiä silleen tosi pystyssä, että ne kyyristys liikaa. Vähän sama, että mä olisin ehkä niinku vieläkin peittävämpi ylhäältä. Niin kauan kun mä jaksoin kunnolla vetää, niin kiekot jäi hyvin. Loppuvien pelissä rupesi tuppaa vähän enemmän kiekot, kun väsymys rupesi painaa. Ei se ole kauhean inhimillistä vetää ainoana veskarina kuin tunnin treeniä, varsinkaan kun ei ole mitään pidempiä taukoja juomataukojen lisäksi. Ja edelleen se kunto on se ykkösasia, minkä mä haluan paremmaksi, mutta se on ehkä sitten kauden jälkeisiä hommia enemmän, laittaa fokusta siihen. Ei Ai että, siis olympialaiset 12 vuoden jälkeen NHL-pelaajille. Eka Suomen peli alkaa puolen tunnin päästä. Siis mä oon ihan käsittämättömän innoissaan. Oikeesti. On.
Kerro, miten Suomella käy nyt. Mä oon pelannut Yle lätkätietä ja mä oon siellä 32 000 kautta 39 000. Eli ei Mut miehet ei ole vielä aloittanut. Ja mä en ole osallistunut puoliinkaan peleihin. Mulla on jotain pisteitä. Okei. Niin. Noniin. Mut tänään mä veikkasin ehkä tänään... Koko turnaus. Kun jengi näkee tämän videon, niin... No ihan vaan sun vedonlyöntien kannalta toivon, että jenkit voittaa. Mutta Suomi ei ole kyllä pronssilla tänä vuonna. Ei mitalia. Ei tuu. Ei ollenkaan. Ei. Oh my god. No niin, te näette tätä matskun jo finaalipäivä. Silloin te ootte fiksumpia. Mä en oo Mä näin viime yönä painajaista. Mä olin niinku pelissä ja sit mä en saanut mitään kiinni. Mulla oli niinku pienenä tämmösiä unia kanssa. Tiedätkö sä, joku lätkäpeli, kaikki vedot menee ja sä et niinku pääse sit tilanteesta pois. Sitten kaikki vaan kattoo aina kun menee kiekko sisään. Se on ihan hirveä paina. ihan siis kammottava. Mut joo, mä sanon nyt ennen eka peli, ennen kuin Suomi toi alkaa tosta. Mä sanon, että Suomi voittaa pronssiin näistä kisoista. Se on mun veikkaus. 2 viime kisassa, kun NHL-pelaajat on ollut mukana, ollaan voitettu pronssiin. Nyt ei ole Barkovia. En usko, että riittää Pakistanin. Mä luulen, että pronssia, mutta... Ja Kanadaa ja Jenkkejä on vaan niin vaikea voittaa. Mä en usko, että me pystytään matchaa Kanadalle ja Jenkille. Mut paras yhdessä turnauksessa. Kaikki on mahdollista kuitenkin. Onko pronssiottelu Suomi-Ruotsi? Ennen turnausta niin se on NS tosi selkeä, että Kanada ja USA olisi finaali ja Ruotsi-Suomi pronssiottelu. Silleen niin kuin paperilla. Mutta täällä on muitakin. Sveitsi on ihan hyvä. Tsekki, Saksa. Ja playoffit paras yhdestä, niin kaikki voi yllättää. Ei mitään ihmettä. Ei jumalauta. Hieno! Terve! Aika kiva! Et sä vois sanoa, että ei jumalauta. Hyvä veto, Slavkovskillan toinen. Oli kyllä hyvä kuti. Tää on semmonen, minkä Juuse voisi ottaa. Okei, hei. Ei mitään. Me hävittiin Slovakialle olympia-avaus. Miten me reagoidaan tähän? Siis mä en ollut valmis tähän tulokseen. Mä en jaksa. Suomi hävii ekaan olympiapeleissä Slovakialle ja kaikki päiväiset. Siis ihan oikeesti mikä katastrofi. Pitkä turnaus joo, mutta kaiken hypen jälkeen toi pannukakku ja sitten Tuukka Rask HBO haastattelussa sanoo Mikelle, että hei YV näytti aika hyvältä. Siis, toivottavasti nyt siellä ruudun takana ottaisit fiksumpi, mitä tässä lopputurnauksessa on käynyt, mutta Ruotsi seuraavaksi parantaa pitäisi. No joo, anyway, mä oon nyt menossa jäille. Siis kello on 9. Mä menin siis jäälle Granin veskari Oton kanssa, terkut sinne. Hänellä on hämmentävän samantyyppinen tarina kuin itellä, eli pelasi junnuna hokia ja nyt viime kaudella aloitti taas erittäin pitkän tauon jälkeen pelaamaan ja on saanut motivaation lajia kohtaa. Ja samalla lailla kuin minä yrittää olla niin hyvä kuin mahdollista. Otto laittoi mulle viestiä, kun aloitin tämän sarjan tästä ja sovittiin, että yritetään välillä käydä halvoilla jäillä, mitä nyt löytyykin. Eli tässä vähän erilaisia veskatreenejä, mitkä Otto kehitteli. Ja tää on muuten yksi juttu, mistä mulla on ennenkin mainittu ja Ottokin sanoi mulle. Kun liikun vetoa kohti, mulla ei saisi nousta toi keskivartalo, kun lähden tolpalta esimerkiksi tässä. Koko paketti vähän hajoaa kesken liikkeen, kun nostan mun jalat ja selän tolleen. Toihan ei ole yhtä raskasta ja sen takia toi on varmaan jäänytkin mulle tavaksi. Anyway, ihan mukavia treenejä. Ja tosiaan se on iso ongelma mun kehityksessä ja harjoittelussa, että divarijengien normijäillä, puhumattakaan harrastesarjoista, ei ole mitään veskari-spesifitreenejä. Ja toinen tietenkin, että mulla ei ole mitään omaa veskakoutsia. Että se on mukava olla samanhenkisen ihmisen kanssa vetää treenejä ja vaihtaa ajatuksia eri asioista. Ja hei, onneksi mulla on kans teidät katsojat, jonka kanssa pääsee vaihtaa ajatuksia ja heittää kysymyksiä. Mä puhuinkin tästä vähän tuossa aiemmin, mutta mulla on ollut vaikeat viime aikoina ton kilpipuolen ja mun mailan pituuden kanssa. Siis mulla on 3 eri kokoista mailaa, mitä mä veivailen, ja nyt on koko aika kokeillut vähän pienempää. Aloitin 2,5 korkeudesta, sit mä vaihoin 2,6 ja nyt mulla on 2,5. Musta tuntuu, että mä en vaan saa yleisesti mun kilpipuolta tuntuu kauhean luonnolliselta, ja välillä, vaikka mä yleisesti suorat vedot saan kiinni, niin kilpi on se paikka, mistä suuri osa niistäkin menee. Mailan korkeutta mä oon muuttanut just sen takia, että kilpeä saisi vähän eri kulmiin niin kuin luonnollisesti. Ja sit toinen, että vaikka tossa mun perustorjunta-asennossa mä tykkään pidemmästä mailasta, se tuntuu mulle luonnollisemmalta, mutta sit se pidempi jotenkin häiritsee mua lähipelissä. Ja tuntuu, että kilpikäden alle jää liikaa tilaa, kun tiedätkö sä, kiekko on lähellä maalia ja sun pitää olla silleen tiiviimmässä paketissa. Mut joo, tämmösiä ajatuksia. Ja kertokaa kommenteissa, jos veskapelistä tietäjillä on tähän jotain kommenttia. Jää jälkeen polkee vielä pyörää. Terkut Otolle. On kyllä siistiä löytää niinku käytännössä samassa tilanteessa oleva ihminen sillä, että niinku divaris
tauon jälkeen ihan niin vääntää divaria ja haluu kehittyä. Ja sit itsellekin tulee motivaatiota lisää, kun näkee muitkin niin samassa tilanteessa. Ja niin haluan noin paljon kehittyä. Siisti. Mä tulin polkea pyörää tänne ja kattoo kun Jukka Jalosen Italia painaa Ruotsille kampoihin 3-2 vasta. Ruotsi johtaa kolmannessa. Se on yllättävän tiukka peli. Mä luulen muuten, että tästä vuodesta tulee aivan legendaarinen tämän sarjan aikana. Siis oikeasti nyt pari vuotta mitä täällä asutaan. Täällä on tällä hetkellä vielä sänkyjä ja tämmöstä tullaan hakemaan täältä pois toivottavasti jo tällä viikolla. Mutta tohon saa telkkariin. Mä en oo nyt setapannut sitä vielä, mutta tohon saa telkkariin kuntosali ja täällä lähtee. Mä luulen, että lätkäkauden jälkeen sitten, että tossa maaliskuun aikana loppuu pelit. Niin mä varmaan sit rupeen niinku kunnon lihaksia treenaa ja pääsee silleen kondikseen. Mä oon käynyt niin paljon jäällä tällä hetkellä ja on nyt pelejä ja kaikkea, että mä en oo vielä aloittanut sitä lihastreeniä niin isosti vielä, tai ollenkaan. Kyllä se mun iso tavoite on sitten, että ensi kaus kun alkais, niin sit mä olisin niinku ihan absoluuttisessa tikissä. Kunto olisi hyvä, olisi vähän no mä en nyt näytä itselleni mun paitaa, mutta sit kun mä lähden kunnolla reenaan niin ennen kesää, niin mä näytän teille, mä näytän nyt ilman paitaa. Että pääsee itekin tikkiin ja jalathan on tosi tärkeä keskivartalo veskarille ja hyvä tulee. On pikkasen vaikea katsoa Kanadan avauspeli olympialaisista Tsekkiä vastaan. Yritän katsoa sitä tässä, mutta tää on yksi alue, että mä luen sille kirjoja. Niin mä yritän selittää silleen, että hei, olympialaiset on niinku kerran 4 vuodesta. Me voidaan lukea tätä kirjaa vaikka huomennakin, mutta ei voi mitään. Mitä sä haluat tietää? Missä on lehmä? Hienosti. Mitä lehmä sanoo? Juu. Missä on kukko? Hyvä. Mitä kukko sanoo? Kukko. Joo. Kissa. Koira. Mitä koira sanoo? Koira. Ilves. Ilves ei oo hyvä. Niin, kädet on levällä. Just näin. Hakissa! Come on, mikä sniperi! Jumalauta, Henri Jokiharju! Me ollaan kaivattu niitä raiti-snipereita ja siellä meillä on yksi. Ei sais mennä sisään, mutta... Eikö oliko se Matin palo? Sori, Matin palo! Matin palon kanssa mä oon ollut monta kertaa junnuissa jäällä. Pelas Epsi 98 silloin. Mä olin siinä huonommassa jengissä. Onko siellä? Ja onhan se siellä! Come on! Come on, äijät! Tuli vähän puskista 2-0. No niin, tätä mä sanoin siis. Se eka peli oli eka peli. Nyt on toinen matsi. Kaikki auki taas. Herregud! Mitä tapahtuu? Osaispa sanoa ruotsiin, niin vois vähän vittuilla ruotsiksi, mutta ei osaa. Vad fan! Siis nää Epsin kasvatit, ne Espoon palloseura dominoi olympialaisissa. Oli kyllä aivan täydellinen laukaus. Eipä tossa. Maski ja tommonen vetoni. Ja Jolle! Siis jumalautaan! Mä just kehuin armiaa! Come on! Mä perustan Joel Armia fanclubi. Ketkä on messissä? Onko omista tyhjiä? Siellä on! Come on! 4-1 Ruotsi unille. Mä en ole paljon tällä viikolla vlogaillut. Ollut ne olympialaiset. Pitän editoida ja sitten mä oon valmistautunut tähän hetkeen. Tänään 25 tunnin striimi. Mä lupasin tänne, että jos tää kanava saa 25 000 tilaa täyteen, niin mä striimaan 25 tuntia putkeen. Se on tänään. Tässä on aamupuuro. Otetaan pikku before after. Tällainen fiilis on niinku ennen liveä ja tunnin päästä lähetään. Tää on tämmöiselle perheisälle aika vaikea tämmönen kokonainen yö ja sitten jos pitää energiatasot jotenkin edes niinku fiksuna, mutta joo. Mikä seivi! Ja sieltä! Maier. Ei. Siis miten toi voi mennä sisään? Siis katse ei oo edes kiekossa, mä katon tänne yleisöön. Ketä se katsoo? Onks täällä joku mimmi? Siellä blondi löytyi, noniin. Jaha. 2 vierekkäin vielä. Pyörii. Nyt me laitetaan painetta. Ja Mikkäkään vetää yhden ilmaveivikin tähän peliin. Hyi olkoon mikä häkki! Täytyy päästä. Come on! Tuutko tänne? Tämä on sulle. Me ollaan kerätty sulle kolehti. Kukkakolehti kerättiin tossa aiemmin. Hyvää ystävänpäivää. Nähdään huomenna. Ja teet meni mun syliin, saatana. Rahantuloa ei voi estää! Vai onko kun tämmönen iso seteli? 120 €. Iso seteli.
äijä tienaa. Ei jumalauta! Iso seteli. No niin, tääkin menee jakoon. Ei täs niinku. Mitä te haluatte, että mä teen? Musta tuntuu, että mä en tee tarpeeksi tällä hetkellä. Hei herra jumala lateboy. 60. Mitä? 60! Älä sylliä. Juuli vähän! Nähdään yöllä. Voitteko arpoa teidän lapsen päiväkotipiirustukset? No ei voida. Mitä? Mitä? 98 €! Pitääkö me taas tanssia? Mitä helvettiä? Yritän nyt sanoa se nimi. Näillä erää. No niin. Mut ymmärrätkö kuinka tärkeä se imuri on mulle? Joo, mä tiedän. Se on mulle tärkeämpi kuin se sormus. Chatti ostaa Oonalle se imuri. No siis tää on mennyt tähän, että... Chatti kyllä oikeasti ostanut Oonalle tai imuri. Siis tiedätkö paljon se imuri maksaa? Haluuks mä tietää? 900. Mitä helvettiä? No siinä on se moppaus. Ja kaikki, jotka sanoo, että mulla on jo imuri täällä talossa, niin mä tiedän, mutta se imuroi kaikkea muuta kuin pölyä. Siis mikä suakin vaivaa? Siis mitä tuota tapahtuu? Ja Heiskanen. Tuomaala. Lehkonen! Arsikko! Hei, miten me ei me voida Game 7:istä tämmöstä pannukakkuu. Nyt herätys, hei. Toronto on sulannut ennenkin näitä. Kaapukakku! Mennäänkö jatkoajalle? YV! Kaapukakku! Eli tässä franchisessa Toronto voitti 2 kannua, me voitettiin 2. Edmonton voitti 1 ja Chicago voitti 1. Tää on mun pahin painajainen. Mitä helvettiä? 1 miljoona Marneria. Mä menen nyt jumalauta nukkumaan. Mä oon ansainnut sen. Ja chatissa, jos te ootte valvonut, niin te ootte ansainnut sen. Kiitos tästä 25 tunnista. Nyt on kyllä kaikki annettu oikeesti. Herra jestas mikä live. Tässä olisi 25 liven jäljiltä giveaway-tuotteita. Hei, kannattaa katsoa striimejä, voi voittaa giveawayt. Oli tuki niin sairasta, että piti antaa aika paljon. Tai halusin antaa paljon. Eihän tässä nyt olisi mikään pakko. Mutta Marner-paita, tää nyt menee giveaway anyway. Se oli jo sovittu ennen 25 liveä. Se oli mulla päällä ton liven, koska oli hävinnyt aikaisemmin betsi. Sitten täällä lähtee lippis Pekkarin tai Nimmarilla, se on jo paketissa, niin siitä nyt ei oo mitään kuvaa. Siis tämä Marner-paidan voittaja halusi mun nimmari tähän näin. Pitää laittaa. Mä myönnän teille, siis mä oon vähän tykästynyt tähän paitaan. Ja ei nyt kaikessa rehellisyydessä, mä trollaan Marnerin paljon. Mä trollaan Marnerin paljon, mutta ei se Marner tehnyt mulle mitään. Mä oikeesti tykkäsin Marnerista Torontossa. Mun mielestä se oli hyvä, että se lähti molemmille osapuolille. En mä tiedä. Mä haluan ehkä vähän purkaa meidän riitoja Marnerin kanssa. Joo, en mä tiedä. Jopa vähän surullista laittaa tää pois. Mutta näin mä oon luvannut ja tää on siis ihan törkeä hieno tää Vegas-paita. Mä laitan vaikka tähän. Ekifit Marner. Tää on one of one paita, että terkut sille kelle menee, että kohtele hyvin. Noin, se ei oikein näy siinä, mutta Se on hyvä. Niin. Se on semmonen piilo, että hei kato voi sanoa, että siinä on Ekin nimmari. Ihan tolleen niinku vähän. Semmonen glitteri, niin se ei varmaan... Niin. Mut tolleen just, että lähet pääsee. No Sitten lähtee tosiaan vielä Suomi-paita ja Barkov-paita. Nää mä annoin ihan hyvää hyvyyttäni teille. Tuli niin kauheasti donateja oikeasti livessä, että oli pakko vähän palkita oikeasti teitä. Täytyy sanoa, että pitää vähän chillaa näiden pelipaitojen antamisen kanssa. Mulla niitä paljon, mutta nyt lähti kyllä aika tärkeä palanen tästä Barkovista mun kokoelmasta. Nyt on haikea fiilis. Tää on ehkä niinku vaikein paita, mistä tähän asti ollaan jouduttu joutuu niinku eroon. Mä tarvisin vähän uusiakin paitoja. Mun rupee tosiaan NHL-paitoja nyt ei niinku... Et todellakaan tarvii. Mut Oona, jos mä niinku annan näitä edes pari vuodessa, niin eihän mulla kohta mitään. Me voidaan alkaa jakaa jotain muuta. Barkov nyt semmonen, kun mulla on tiettyjä mun paitoja, mä en luopuisi ikinä. Matthews, Aho, kaikki nimmaroidut paidat, en ikinä, ei mitään jakoa. Ehkä Barkovikin on tosi semmonen pelaajatyyppi, mikä on mun lemppari, mutta mä en oo ollut ikinä mikään isoin Barkov-fani. Täytyy myöntää, että ei nyt silleen niin läheltä sydäntä raapase, että... Mut Barkov rupee olemaan just niinku aika limitille, että minkä kehtaa antaa pois niinku omasta kokoelmasta. Kiitos paljon kun katsoitte, kertokaa kommenteissa mitä mieltä olitte videosta. Muistakaa tilaa kanavaa, se on ilmainen tapa tukea mua ja jos haluatte tukea vielä enemmän mun kanavaa, voitte liittyä kanavan jäseneksi. Siellä tilausnappulan vieressä on esittelyvideon jäsen. Kiitti ja mörö!